Voi että sä oot komea. Kiitos. Mikä on nominatiivi? Se on perusmuoto. Heippa! Hyvää koulupäivää, tytöt. Ai moi Mira. Mä en edes huomannutkaan sua. En mäkään huomannut muuten sua. Meillä on muuten tänään ne äikän kokeet. Muistatko sä lukea niihin? Ai joo se. No kyllä mä siihen oon lukenut, mutta kun mä en muista vaan niitä partitiivisanoja. Et jos sä osaat, niin voit sä vähän auttaa mua siinä. No siinä on ta ja täpätet. Esimerkiksi autoa ja kättä. Okei. No nyt mä ne osaan paremmin. Kiitos paljon. No nähdään sitten. Ja moi. Mistä sä sait tuon hevosen ja keneltä? Sain tuon astronautilta, jolla on keltainen sukellusvene. Tarvitsetko enää hevostasi? Tarvitsen. Minun pitää päästä lautan toiselle puolelle. Tiesitkö, että sanoit kaikki sanasi genetiivissä? Sen tunnistaa N-päätteestä tai NE-päätteestä. Joo, tiesin kyllä näissä viisas. Me saatiin sanoinen siivi. Ilmaisee sisällä olemista. Hiomuoto. Heippa! Minä tulen autosta ulos. Autosta on negatiivi sanasta auto, muista se. Nimenomaan! Kaikki elatiivit täytyy muistaa. Minä olen Indiana Jones ja minä muistan aina kaiken. Joten muista elatiivit. Tai muuten. Miten jouduin avaruuteen? Miten sinäkin jouduit avaruuteen? Mitä te teette minun elatiiviplaneetallani? Häipykää heti! Minä saan olla missä haluan. Hei lapsukaiset, tänään harjoitamme adessiivia. Adessiivi vastaa kysymyksiin millä, millaisella ja millaisilla. Tässä on yksi esimerkki. Hei joulupukki, millä sä oilet? Lentävällä sukellusveneellä. Hyvä! Pelle Herman. Missä me ollaan? Kadulla. Onko kadulla adessiivi? Ei. On se oikeasti. Hei, olen Risto. Selitän mikä ablatiivi on. Se on niin kuin, että joltakin, esim. Voldemortilta, Kärpäseltä, Dumpolta, niin kuin joltakin. Esitämme pari esimerkkiä allatiivistä. Tässä pari sellaista. LE-päätteitä. Tahtoisin komean miehen seurakseni rannalle. Mutta ensin minun pitää mennä syömään, niin kuin ruualle. Komea mies tuossa. Mutta minulla on kiire, niin menen nyt ruualle kotiin. Essiivi on sijamuoto, missä ilmaistaan millaisena jokin asia on. Esimerkiksi vankilana, lentävänä, talona, pörräävänä, kaktuksena ja saluunana. Aivan! Minä olen joulupukki ja nyt muutun kaupoiksi. Translatiivi on sijamuoto, jossa muuttutaan joksikin. Pääti on ksi. Ja minä muutun nyt joulupukiksi. Hei, tiesitkö, että instruktiivi on sijamuoto, joka tarkoittaa välinettä, tapaa
tai keinoa suorittaa jonkinnäköinen toiminto. Sen pääte Suomessa, monikossa että yksikössä on N-kirjain. Se yleensä tunnistetaan siitä. Hei hei! Ihaha, ihaha. Täältä minä tulen uusina hevosineen. Ja minä uusine mekkoineen. Seppo ja Marja-Leena käyttivät lauseessaan komitatiivia. Tiedätkö mistä sen tunnistaa? Sen tunnistaa yleensä ineen tai ine-päätteestä.